Noin, sinulla on ratkaistavana yhtälöpari sijoitusmenettelyllä, jossa on siis kaksi yhtälöä. Y on -2, x on yhtä suuri kuin -3 ja y plus 3 x on yhtä suuri kuin 7. Eli siinä lähdet miettimään ekaksi sellaista ratkaisua, että jomman kumman yhtälön ylemmän tai alemman, eli täältä joko tämän taikka sitten tämän alemman ratkaiset y'n suhteen. Eli tässä tapauksessa ihan tosta kannattaa vaikka toi ylempi ottaa, eli sieltä plussaat 2x, jolloin saat ratkaistua, että y on yhtä suuri kuin 2x miinus 3 ja sitten alempi yhtälö pysyy samanlaisena, eli y plus 3x on yhtä suuri kuin 7. Ja nyt kun olet ratkaissut tuon ylemmän yhtälön y'n suhteen, eli silloin sijoitat tämän y'n arvon, eli 2x miinus 3 tuohon alempaa yhtälöä y'n tilalle ja otat ihan tuonne omaan uuden riivyn ja sinne voi sitten laittaa tuon y'n tilalle siis sen 2x miinus 3. Ennestään täältä tulee tää plus 3x ja se on yhtä suuri kuin 7. Eli sitten onkin ihan perinteistä yhtälön ratkaisua tää loppu. Eli sievennät ekaksi, siellä on 5x miinus 3 yhtä suuri kuin 7. Plussaat 3, jolloin 5x on yhtä suuri kuin 10 ja x:n arvoksi tuleekin ei tossa voi jakaa siis tietenkin 5, ei tolla, vaan 5. Eli x:n arvoksi tulee 2. Tää on vasta välivaihe, eli sit sun pitää ottaa tuolta joko toi ylempi taikka alempi yhtälö ja sinne sijoittaa toi x:n arvo 2. Eli kun ottaa tosta ton ylemmän yhtälön ja jatkaa siihen sitten ton sijoituksen, niin sinne saa siis, että y miinus 2 kertaa 2 on yhtä suuri kuin miinus 3, ja eli y miinus 4 on yhtä suuri kuin miinus 3, sinne plussataan toi 4, eli y tulee silloin yhtä suuri kuin 1. Ja vastaus on silloin muotoa, että x on yhtä suuri kuin 2 ja y on yhtä suuri kuin 1. Tässä tietenkin vähintään tarkistat laskukoneella, että tämä tulos toteuttaa tuolta ton ylemmän yhtälön vasemman ja oikean puolen sekä alemman yhtälön vasemman ja oikean puolen. Eli silloin se on yhtälöparin ratkaisu. Ja nyt jos noista piirtää vielä suorat koordinaatistoon, niin toi sama piste on täällä näiden suorien leikkauspiste.